tiedätkö oot ihan niin ja fiilan sua ihan liikaa. Haluun tarjoa kivan illan olla... Niin moro vaan kaikille meikäläisen nimi on Jontaloksi ja tervetuloa uuden videon pari. Jos ambulanssi meni ohi tosta ja että sellainen maanantai aamu. Et joo. Joo. Mä teen yhden lämpimä voileivä tästä näin ja sitten ihan lähtemään. Ai niin joo, mitäs toi keikkakampetti pakata. Täytyy. Eilen ei tullut vlogia sen takia, koska mä lauloin pikkusen, niin sen takia ei tullut blogia. Olis varmaan voinut tulla, jos olisin halunnut tehdä, mutta en mä halunnut tehdä. Et. Niin poispäin. Uusi läpipelu on tulossa pelikanavalle tästä näin. Ja maksanut on verran. Ja arvostelu saanut 9/10. Menee täydet arvostelu. Joo. En ole edes tehnyt settiäkään vielä valmiiksi. Mä ajattelin tehdä se tuossa ruokapausella.
Ai niin jo. Tämän päivän lounas on pettipannu. Ei ihmekään, että juusto on kivikova, koska se oli ihan vitosella. Päätin laskea se. Vähän se. No niin. Eli mä menen suoraan keikalle ilman treenaamista.
Mut joo. Sombo. Hyvää syyskuuta, nyt on syyskuu ja tilatkaa kanava. Syyskuussa tulee joka päivä videoita kello jotain, en tiedä vielä, mutta syyskuussa tulee, välillä tulee, ei aikatauluilla, välillä taas tulee, mutta joo, hyvää syyskuuta ja tilatkaa kanava, please, tämän kerran.